Sä todella luulet, että keskittymistasosi on yhtä suuri kuin motivaatiosi tai yhtä suuri kuin tahdonvoimasi. Ei, sä et tarvitse enempää tahdonvoimaa, etkä motivaatiota, sillä motivaatio on räteille. Se, mikä todella auttaa, on häiriötekijöiden poistaminen. Täysi eliminointi. Mä kerron sulle salaisuuden. Jos sä haluat saavuttaa jotakin tai tulla joksikin, mitä sä et koskaan ollut tässä elämässä, sinun täytyy tehdä asioita, mitä sä et ole koskaan tehnyt. Sekä sinun täytyy rakentaa ympäristösi juuri sellaiseksi, joka suoranaistuu sen lopputuloksen todellisuudesta, mitä sä haluat elää ja mitä sä haluat kokea. Okei? Jos häiriötekijät ovat sinun ajatukset, niin vähemmän ajattelua, enemmän puuhaa. Jos häiriötekijät ovat sinun vuorovaikutuksesi ja ympäristösi kanssa, niin älä ole vuorovaikutuksessa sen kanssa. Älä juo, älä downschrolla 5 tuntia putkeen, älä juhli viikonloppuja, kuka vittu juhli viikonloppuja. Yksinkertaisesti älä tuhlaa aikaasi. Se on meidän ehkä ainut arvokkain resurssi. Ja jos häiriöntekijä on sinun ympäristösi itsessään, niin tee ympäristöstäsi vaan yksinkertaisempi. Mä tiedän, siivoo kerran viikossa, sillä muutos ei tapahdu ilman muutosta. Mä toistan. Jos sä haluat tulla joksikin, mitä sä et koskaan ollut, sinun täytyy tehdä asioita, mitä sä et ole koskaan tehnyt.